Kuule, koko kesän on satanut. Mm. Ja kylmä. Ja tässä onkin hyvä. תעזוב לי להוציא את זה, רן. רן, תעזוב לי פה להוציא את Joo. Joo. On tässä on hyvä. Tämä on hyvä tehdä. On hyvä tehdä. Viilataan vain, tämä on hyvä. Ei ole paljon vielä käytä. Joo. Vähän käy. Mä laitan mitä minä. Joka päivä. Kyllä, joo. Ja ehkä joo, kyllä. Sinä olet ammattitaitoinen tähän. Kylläpä meni aika synkkä tuo pilvi nyt. Joskus oli 20 vuotta sitten tässä oli ehkä vähän kallis. Joo, kyllä. Nyt aika halpa. Joo, se on 10-15 euroa. Joo, 10-15, joo, kyllä. Sinä osaat tämän aika hyvin. Sanoisin näin, että kyllä, Jaakkoko opetti. No, Jaakko sitten vähän... Jaakko jos opettaa, niin minä vaan opetan. Mutta tämä on vaikea. Tämä en osaa oikein. Ai, sitten niin kuin täältä vasemmalta, eikö vasemmalla kädellä, eikä joo se... Joo. Nyt noin. Joo, mutta se menee vähän liian... Täällä on tässä asennossa. Ai joo. Niin, vähän niin kuin, se on vähän niin kuin tässä... kulmassa tämä. Elikkä ei noin? Ei joo, noin. Joo, näin, joo. Okei, nyt on hyvä. Katsopa, kun tästä katsotaan, niin se... Miten katso se? Sattavittaa. Kun sinä nyt viilautit, tämähän näkee nyt. Joo, se otti aika hyvin, että se... Silloin kun se lähtee tuosta, ehkä... Tuonne jäi viilaan, mutta Nats, katsotaan tässä, että miten se... Mistä ai vasemmalle pitää, minä... Joo, niin minä olen vasen kättä. Ai joo. Niin, minä otan sen. Joo. Joo, nyt. Kyllä se. Joo, nyt se kato menisi tuohon, kato kokonaan puhtaaksi tuolta. Se näkee, joo. Että se on silloin tämä sama, tämä että se ei ole näin. Niin kuin tiedät, että se, jos sinne jää jotenkin, tuota, että se ei lyhkii, kato tässä, vaikka tästä, niin se näkee, että se ei mene se, että mennä tuosta. Muuten. Joo, nyt se. Voi itse katsoa, että se mennä tuo. Sanotaan näin, että jos viilata ja tästä näkyy semmoinen
että se ei oo, se ei siltä ihan siinä ei näy semmoista kulmaa, mitenkä mä sanoisin, että se näkee, että se on tosiaan lähtenyt täältäkin, että sinne ei jää tuota yhteistä semmoinen kiehe. Joo, joo, se ei tarvi olla ihan noin. Niin, kyllä, että se, silloin se on perävä. Niin kuin nyt on, tää on hyvin, sinä osaisit hyvin viilata tätä tohta. No, aika uusi tämä on. Niin, on tuo kyllä uusi, joo. Kyllä. Ihan kyllä, joo.